Hyvää huomenta. Huomenta. Me aloitellaan tässä pikkuhiljaa. Pari ilmoitusasiaa ensin, ennen kuin me lauletaan. Ja sitten sen jälkeen Ere tulee puhumaan. Järvelän Leila. Leila, nousetko ylös? Leila tuolla seisoo, niin Leila ottaa vastaan joululehtien ja joulutervehdyksiä, niin antakaa Leilalle tiedoksi, kun olette täällä, jos haluatte AHS-lehteen joulutervehdyksen, niin se tulee sitten asia eteenpäin ja kuntoon. $5 on se hinta, että siinä ei ole muutosta, kuten monessa muussa asiassa nykyaikana. Se $5 on helppo raha antaa. Eli nyt me aloitetaan tämä tilaisuus. Tervetuloa tosissaan mukaan. Ja mä pyydän tätä lauluporukkaa tässä johdattamaan meitä pari laulua ja sitten me rukoillaan ja Jere tulee jakamaan meille sanaa, mitä hänen sydämellä on. Kaikki saa Herralle laulaa, koko maa kunniaa julistaa. Se on väkevää hengen voimaa, jota Herramme taas vuodattaa. Niin suuri hän on, majesteetti kuningas, käy riemuitsemaan, sillä hän on valtias. Kaikki saa Herralle laulaa, koko maa kunniaa julistaa. Se on väkevää hengen voimaa, jota Herramme taas vuodattaa. Niin suuri hän on, majesteetti kuningas, käy riemuitsemaan, sillä hän on valtias. Sydämeni täytä hengen tulella, maljani suo olla ylivuotava. Sillä sinua tahdon palvella, sinun tahtoasi tehdä ilolla. Herrani Jeesus, oot elämäni, Herrani Jeesus, oot rakkautein. Sä valtasit mun sydämeni, kun synneistäni mun vapautit. Siksi riemuiten soi säveleni, ja mielelläin mä sua ylistän, sua ylistän. Sydämeni täytä hengen tulella, maljani suolla ylivuotava. Sillä sinua tahton palvella, sinun tahtoasi tehdä ilolla. Herrani Jeesus, oot elämäni, Herrani Jeesus, oot rakkautein. Sä valtasit mun sydämeni, kun synneistäni mun vapautit. Siksi riemuiten soi säveleni, ja mielelläin mä sua ylistän, sua ylistän. Kiitos taivaallinen Isä tästä aamusta, että saamme todella olla sinun edessäsi.
ylistää sinua, Herra. Kiitos sinun väkevästä voimasta ja armostasi meidän elämässä. Ja Herra, kiitos, että siunaat Jereä tänä aamuna. Herra, anna hänelle aivan väkeviä sanoja. Aamen. No niin, terve ja Jumalan rauhaa minunkin puolesta. Mun nimi on Jeremy Kämppi. Monet on varmaan tuntenut mut aika nuoresta. Mun vanhemmat ovat Ulla ja Veikko Kämppi. Ne ovat tällä hetkellä Papua Uudella-Ginealla ja eivät päässyt tulemaan tänne mukaan. Mutta mä nyt tulin perheen puolesta edustamaan, että meitä kämppejä on täällä. Kyllä niitä näkyy jossain, tuolla lavallakin oli aikaisemmin yksi. Tuuli vaimoni kanssa tultiin eilen, saavuttiin paikan päälle, mutta lähdettiin ajamaan Canberrasta keskiviikkona. Sitten ajateltiin, että se on kiva nähdä vähän rannikkoa ja näyttää tälle Tuulille vähän minkälaista tämä Australian rannikko on ja mistä olisi semmoinen sopiva paikka vaikka asuu tulevaisuudessa. Semmoista ei ole ihan vielä löytynyt, mutta on tässä vielä paljon muita vaihtoehtoja, mitä voidaan tutkia matkan varrella. Mutta on suuri ilo ja etuoikeus olla täällä teidän kanssa. Ja vielä suurempi etuoikeus ja velvollisuus päästä jakamaan Jumalan sanasta. Me voitaisiin tähän alkuun rukoilla, että oikeasti Herran siunaus olisi kaikissa näissä sanoissa ja hänen sanassa etenkin mukana, koska mä en pysty tekemään mitään ilman hänen voimaa ja voitelua. Kiitos Herra tästä uudesta päivästä, kiitos tästä mahdollisuudesta, että meillä on tulla tänne virkistymään, saamaan semmoista uutta potkua ja energiaa meidän arkeen. Ja mä pyydän, että tämän virkistymisen päivän aikana sinä olisit puhumassa meille. Ja että meidän korvat olisi auki ja meidän sydämet olisi auki ottamaan vastaan sitä, mitä sä haluat puhua. Siunaa jokaista kuulijaa ja siunaa myös näitä sanoja, mitä tuun jakamaan. Herra, puhuu tämän läpi. Oo läsnä. Kiitos siitä kaikesta, mitä sä oot tehnyt tähän asti. Ja kiitos siitä uskollisuudesta, mistä me voimme katsoa eteenpäin ja toivossa elää. Jeesuksen nimessä, amen. Se voi olla, että tuolla näytöllä on vähän vaikea välillä nähdä, mitä tulee, mutta mä luen kuitenkin kaikki, niin pysytte mukana. Tänä aamuna haluan jakaa teille Markuksen evankeliumista 4. luvusta ja jakeet 35-41. Eli Markuksen evankeliumi luku 4, jakeesta 35 eteenpäin. Luetaan tämä koko teksti läpi ja sitten katsotaan, mitä aarteita sieltä löytyy. Samana päivänä illan tultua Jeesus sanoi opetuslapsille, lähtekäämme toiselle rannalle. He lähtivät kansan luotaan ja lähtivät Jeesuksen kanssa veneellä, jossa hän jo oli. Myös muita veneitä oli hänen matkassaan. Pian nousi kova myrsky ja aallot syöksyivät veneeseen, niin että se oli täyttymäisillään. Jeesus nukkui veneen perässä nojaten pään aluseen. Opetuslapset herättivät hänet ja sanoivat, opettaja, etkö välitä siitä, että me hukumme? Herättyään hän nuhteli tuulta ja sanoi järvelle, vaikene, ole hiljaa. Niin tuuli asettui ja tuli aivan tyven. Hän sanoi heille, miksi te olette peloissanne?
eikö teille vieläkään ole uskoa? Heidät valtasi suuri pelko, ja he sanoivat toisilleen, kuka tämä oikein on, kun tuuli ja merikin tottelevat häntä. Tämä on mielenkiintoinen kertomus, ja evankeliumin kirjoittaja Markus haluaa tuoda jotain esille meille. Ensisijaisesti tämähän on kirjoitettu ensi vuosisadan uskoville. Ja moni heistä olisi kuullut tätä kertomusta sillä tavoin, että niillä on taustalla kaikki vanhan testamentin opetukset ja ne ymmärrys siitä. Ja yksi vanhan testamentin samankaltainen tarina löytyy Joonan kirjasta. Ja on muutama poiminto samankaltaisuuksista, mitä Joonan ja Jeesuksen kertomuksien väliltä löytyy. Ensimmäinen on, että veneiden kimppuun käy voimakas yliluonnollisen kaltaisen myrskytuuli. Toinen on, että Jeesus ja Joona nukkuvat myrskyn keskellä. Kolmas on, että muut veneessä olevat pelkäävät henkensä puolesta ja herättävät nukkujat anoen heidän tekevän jotain. Ja sitten neljäs on, että tapahtuu yliluonnollinen ihme, jossa Jumala tyynnyttää myrskyn ja meren. Ja vielä viides samankaltaisuus on, että muut veneessä olevat pelkäävät ei enää myrskyä, vaan häntä, jolla on voima ja valta myrskyn yli. Se on mielenkiintoista tutkia näitä samankaltaisuuksia, mitä näiden tarinoiden tai kertomuksien välillä löytyy. Koska varmasti alkuperäisillä kuulijoilla ja ne, ketkä luki tätä evankeliumia, ne olisi tiennyt hyvin tämän Joonan tarinan. Ja ne olisi nähnyt ja kuullut näitä samankaltaisuuksia. Vielä lisäksi, jos tämä ei riitä, niin psalmeissa 107, jakeet 23 ja 29 löytyy toinen samankaltainen kertomus. Eli psalmi 107, jakeet 23-29. He lähtivät laivoilla merelle ja tekivät työtä aavoilla vesillä. He näkivät Herran teot, hänen ihmeensä meren syvyyksissä. Hän sanoi sanansa ja nosti myrskytuulen. Aallot kohoisivat korkealle. He kohosivat kohti taivasta, vajosivat syvyyksiin. Heidän sielunsa näätyi hädässä. He horjuivat ja hoippuivat kuin juoppuneet, ja kaikki heidän viisautensa hävisi. Silloin he huusivat hädässään Herraa, ja hän vapautti heidät ahdingosta. Hän tyynnytti myrskyn, ja meren aallot hiljentyivät. Mä en usko, että se on sattumaa, että Joonan tarinassa ja tässä psalmissa näkyy niin paljon samankaltaisuuksia kuin Markuksen evankeliumin kertomuksessa. Se pohja, jonka päälle Markus rakentaa hänen kertomuksiaan Jeesuksesta, liittyy aina siihen, mitä vanhassa testamentissa jo on. Koska hän yrittää osoittaa meitä siihen, että tämä, kenestä on nyt puhe, on sama henkilö, sama Jumala, kuka on aina ollut, iankaikkisesti. Ja mä uskon, että se tärkein kysymys, mitä tästä tekstistä löytyy Markuksen evankeliumissa, Markus itse on kirjoittanut sen, ja se on mitä nämä opetuslapset kysyy. Siinä vaiheessa, kun Jeesus on tyydyttänyt tämän meren ja myrskyn, Markus 4:41 sanoo näin. Heidät valtasi suuri pelko,
ja he sanoivat toisilleen, kuka tämä oikein on, kun tuuli ja merikin tottelevat häntä. Tämä kysymys, kuka tämä oikein on? Mä uskon, että tämä on tärkein kysymys, mitä jokainen meistä tulee vastaamaan tässä elämän aikana. Ei pelkästään siinä vaiheessa, kun tullaan uskoon, että kuka tämä oikein on, kuka tämä Jeesus on minulle, vaan koko loppuelämä. Se koko meidän elämä liittyy suoranaisesti siihen, mihin uskotaan ja miten uskotaan, että kuka tämä Jeesus on. Kun katsomme Markuksen evankeliumia vähän laajemmin, ei pelkästään mitä tässä kohtauksessa tapahtuu, niin huomaamme, että vaikka nämä opetuslapset olivat olleet jo Jeesuksen kanssa jonkun aikaa tähän mennessä, ja ne oli nähnyt ihmeitä, niin ne ei ole kuitenkaan tajunnut vielä, että kenestä on kyse, kuka Jeesus on. Ja ne itse kysyy tätä kysymystä nyt, että hei, kuka tämä oikein on? Ja huomataan, että jotain niiden asenteessa, jotain niiden suhteessa Jeesukseen muuttuu. Se menee jotenkin syvemmälle tässä tapauksessa, koska he eivät enää pelkää sitä myrskyä, vaan niille herää semmoinen pelko Jeesusta, Kristusta kohti. Ja tämä kysymys, että kuka Jeesus on, niin tämä on aina ollut jakava kysymys. Jos tutkimme näitä ensimmäiset 3 lukua, mitä Markuksen evankeliumissa on ennen tätä tapausta, niin näemme, että eri ihmisillä oli aivan erilaisia näkökulmia, että kuka tämä Jeesus on. Joskus monet ihmiset tuli ja halusi nähdä ja kuulla, että mitä tällä miehellä on tarjottavaa. Toiset oli niin kuin hämmentyneitä siitä. Sitten taas kirjanoppineet, ne olivat aika vastakkain siihen Jeesukseen ja ne sanoivat, että me ei niin kuin hyväksytä tätä miestä. Toiset taas seurasi häntä ja usko häneen. Ja pahat henget, demonit sanoi, että tämä on Jumalan pyhä. Ja jopa Jeesuksen oma perhe jossain vaiheessa toteaa, että ei tässä ei ne oikein tiedä. Huomataan siis, kun tutkitaan näitä ensimmäisiä lukuja Markuksen evankeliumista, että porukka on laajasti jakaantunut. On eri näkökulmia, että kuka Jeesus on. Ja mä uskon, että tämä ei ole sattumaa, että Markuksen 4. luku alkaa tällä kertomuksella, että on ne eri maaperät, johon se siemen kylvetään. Ja on eri lopputuloksia aina erilaisista maaperästä. Mä uskon, että Markus on tämmöinen taitava tarinankertoja. Ja hän liittää kaikki nämä erilaiset tarinat ja kertomukset siihen, ja ne osoittaa tähän kysymykseen, että hei, kuka tämä oikein on? Kenestä on kyse? Onneksi Markus ei jätä sitä vaan pelkästään tuohon kysymykseen. Markus ei vaan nyt kirjoita tätä kysymystä, että no, kuka tämä oikein on, ja siihen jäädään ihmettelemään, että kuka Jeesus on. Vaan Markus antaa 3 kertaa selkeän vastauksen siihen. Ja mä haluan, että tutkitaan nopeasti ne läpi. Eli Markuksen evankeliumissa 1. luvussa 1. jae. Siellä lukee näin: Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan evankeliumin alku. Markus ei halunnut, että lukijat ihmetteli,
että kenestä on kyse, vaan heti alusta halusi, että tämä asia on selvä. Sitten noin puolessa välissä Markuksen evankeliumin luvussa 8, jakeessa 29, Jeesus on kysymässä opetuslapsilta, että ketkä ihmiset sanoo mun olevan? Ja sitten heittää tämän kysymyksen opetuslapsille, entä te? Jeesus kysyi heiltä, kenen te sanotte minun olevan? Ja Pietari vastasi, sinä olet Kristus. Ja vielä 3. kerta, kun Markus vastaa tähän kysymykseen, löytyy 15. luvusta jakeessa 39. Ja tällä kertaa se tulee 100 päällikön suusta. 100 päällikkö, joka seisoi häntä vastapäätä ja näki, miten hän antoi henkensä, sanoi, tämä mies oli todellakin Jumalan poika. 3 kertaa Markus antaa selkeän vastauksen siihen kysymykseen, että kuka tämä oikein on. Mutta mitä siinä oli pielessä, että esimerkiksi nämä kirjanoppineet ja ne, ketkä oli tutkinut Vanhan testamentin kertomuksia, niillä, kenellä olisi pitänyt olla se odotus tätä Messiasta, hänen tuloa ja vastaanottamaan häntä, miksi ne vastusti Jeesusta? Miksi ne ei tajunnut, miksi ne ei nähnyt, kenestä oli kyse? Miksi Jeesus ymmärrettiin niin väärin? Ja mä uskon, että siihen on suhteellisen yksinkertainen syy. Että hän ei ollut se Messias, jonka ihmiset halusivat. Heidän silmissään Jeesus oli vain nasarettilainen rakennusmies. Tai ehkäpä yksi profeetoista. Mutta eihän tämä voinut olla se messiaaninen kuningas, joka palauttaa Israelin entiseen kunniaan, niin kuin oli Daavidin ja Salomon aikana. Eikä hän ollut kuin Juudas makkibialainen, joka vapautti israelilaiset kreikkalaisilta sortajalta nimeltä Antiochus Epiphanes. Tämä oli se odotus, mitä juutalaisilla oli, israelilaisilla oli, että Jeesus voisi tulla, ei Jeesus, vaan Messias tulee ja vapauttaa meidät. Hän nostaa Israelin siihen entiseen kuninkaalliseen upeuteen, mitä heillä on joskus ollut. Mutta kun tämä Jeesus tulee, niin me nähdään aivan erilaisen kuvan. Odotukset ei ollutkaan, mitä oltaisiin toivottu. Ja sitten lähdetäänkin sanomaan eri asioita, että no ehkä ei se voi olla. Ei me uskota tähän. Ja syy, miksi mä halusin nostaa tämän kysymyksen esille, on, että jos ensimmäisen vuosisadan juutalaiset, kirjaoppineet, uskolliset ihmiset ymmärsivät väärin, että tästä ne ei ymmärtänyt, että tämä on se Messias, niin kuinka väärin me välillä saadaan se sama ajatus, että me luullaan, koska meillä on tämmöinen pitkä traditio takana ja tietynlaiset uskon tunnukset, luullaan, että meillä on se oikea kuva Messiasta, Jeesuksesta, Kristuksesta. Mutta jos heillä oli se pielessä, niin hyvinkin voi olla, että meilläkin saattaa olla. Tämän takia tämä kysymys, kuka tämä oikein on yhtä relevantti nykypäivänä kuin se oli siihen aikaan.
Ja mitä Markus yrittää tuoda esille tästä, että kuka tämä oikein on? Markus kuvaa aivan erilaista Messiasta. Nimittäin Jesajan kärsivä palvelija Messiasta, jonka pitää kärsiä ja kuolla ristillä. Tämä profeetia on monille tuttu, löytyy Jesajan 52 ja 53 luvuista. Mutta tämä kuva Messiasta, tämä oli loukkaava. Silloin kun Jeesus alkaa kertomaan hänen opetuslapsille, että minä joudun kärsimään, minä joudun kuolemaan, ne aina ymmärtää sen jotenkin väärin. Pietari sanoi jossain vaiheessa, että ei näin, ja Jeesus nuhtelee häntä. Mutta se taitaa olla aina meissä se kummallinen vika, että me halutaan, että Jeesus ja se Messias on tietyn näköinen. Me halutaan, että hän toimii tietyllä tavalla ja tekee ne tietyt asiat meidän aikataulun mukaan. Ja sitten todellisuus onkin, että hänellä on joku toinen suunnitelma. Hänellä on toinen tapa toteuttaa näitä profeetioita. Ja mä uskon, että tämä kysymys, syy miksi meidän pitää kysyä sitä, syy miksi meidän pitää löytää se oikea vastaus siihen, on koska jos me tutkitaan nykypäivän entisiä kristillisiä maita, mulla on pieniä esimerkkejä Yhdysvalloista, Suomesta ja Australiasta nyt. Yhdysvalloissa noin 90% milleniaalisista ikäpolvesta, eli noin 25-40-vuotiaat, ne uskovat, että Jeesus oli historiallinen henkilö. Mutta yli 50% ei kuitenkaan usko Jeesuksen jumaluuteen. Sitten Suomessa noin 30% ihmisistä uskovat Jeesuksen ylösnousemukseen, ja milleniaaliset on vain noin 42% uskovat johonkin yliluonnolliseen, ja näistä 23% uskoo mystiseen spiritismiin, ja vain 15% uskoo kristiuskon Jumalaan. Ja yksi tutkija Australiassa on löytänyt tietoa, että todettiin jopa alle 50% australialaisista uskovan Jeesukseen olevan edes historiallinen henkilö. Tässä näkyy, tämä ei anna kuitenkaan kokonaiskuvaa meille, mutta jonkunlainen kuva nähdään, että ihmiset ymmärtää, käsittää Jeesusta täysin väärin nykypäivänä. Meidän kulttuurissa on tämmöistä sekoitusta, kaikenlaisia perspektiivejä, tulee eri näkökulmia, eri uskontoja. Ja jotenkin meidän kuuluisi vaan tulla hyvin toimeen toisten kanssa, mutta kun totuus tulee siihen kesken, niin se totuus ei aina asetu kivasti jokaisen näkökulmaan. Ja tästä Jeesuksesta, kun on kyse, kun vastataan tähän kysymykseen, että kuka tämä oikein on, niin itse kukin meistä joutuu katsomaan sitä totuutta ja myös näyttämään sitä muille. Yksi amerikkalainen pastori edesmennyt tänä vuonna ja kirjailija kirjoittaa hänen kirjassaan Kuninkaan risti
Hän sanoo, että kulttuurimme on kriisissä, koska moderni maailma on kadottanut tarinansa. Mitä tämä tarkoittaa? Hän laajentaa sitä ja sanoo, että koko maailman kertomus ja miten me sovimme siihen on selkeimmin ymmärrettävissä Jeesuksen tarinan tarkan seuraamisen kautta. Ja tämä on se totuus, jonka me uskovaisina tullaan edustamaan ja osoittamaan muita siihen kohti, että sinun tarina ja minun tarina, ne löytyy vaan hänessä. Se todellinen minä löytyy vaan hänessä. Se Jere, kuka Jumala on luonut, ja se tarkoitus, johon tämä Jere on luotu, löytyy vaan Jeesuksessa Kristuksessa. Ja sama pätee jokaiselle teille. Meidän kulttuurissa on kriisi. Ja se kriisin vastaus on Jeesus Kristus. Mutta tämä ei ole ainut asia, mitä tästä tekstistä löytyy. Ja jos teillä on vielä aikaa, niin mä voin jatkaa. Annetaan sitten mennä. Se ensimmäinen osa siitä kysymyksestä, tai siis se kysymys, mitä siitä Markuksen evankeliumista löytyi, oli tämä, kuka tämä oikein on, kun tuuli ja merikin tottelevat häntä. Mutta se jae alkaa näin, että heidät valtasi suuri pelko. Miksi suuri pelko? Justi Jeesus on tehnyt ihmeen, tyydyttänyt myrskyn. Se on kaikki on hyvin. Mä uskon, että se syy, miksi heitä valtasi suuri pelko, oli koska he tajusivat, kuka on veneessä mukana. He alkoivat ymmärtää, että tämä ei ole pelkästään vain joku hyvä opettaja. Tämä ei ole pelkästään vain joku profeetta. Tämä ei ole pelkästään vain Jumalan mies, vaan tämä on Jumala itse. Kun näemme niitä ihmeitä, mitä tähän asti on tapahtunut, Jeesus ajaa riivaajia ulos, Jeesus parantaa sairaita ja nyt Jeesus vielä näyttää, että hänellä on voima ja valta yli tämän myrskyn. Niin kaikki nämä asiat olisivat kuulostunut tutulta, koska ne tiesivät vanhan testamentin kertomuksia. Ne olisivat tiennyt, että Jumala pystyy vaan tähän, ei kukaan muu. Ja tämä on sitten se toinen asia, mitä mä haluan tuoda esille tästä tekstistä, on, että Herran pelko on tiedon ja viisauden alku. Pyhimmän tunteminen on ymmärrystä. Tämä löytyy sananlaskuista. Ja mä uskon, että Markuksen evankeliumista myös löytyy tämmöinen, voisiko sanoa, Herran pelko teema. Ja se alkaa just tässä jakeessa. Ensimmäinen kerta, kun tämä ilmenee, heidät valtasi suuri pelko, Markus 4:41. Mutta sitten vähän myöhemmin, kun Jeesus oli ajanut riivaajan ulos, he pelästyivät, Markus 5:15. Kun Jeesus paransi verenvuotavainen nainen oli peloissaan ja vapisi, Markus 5:33. Kun Jeesus käveli veden päällä, opetuslapset kaikki näkivät hänet ja pelästyivät
Markus 6:50. Matkalle Jerusalemiin opetuslapset olivat hämmentyneitä, ja ne, jotka tulivat heidän perässään, olivat peloissaan. Markus 10:32. Ja vielä viimeiseksi. Naiset tulivat ulos ja pakenivat haudalta vavisten ja hämmästyneinä, eivätkä sanoneet kenellekään mitään, sillä he pelkäsivät. Markus 16:8. Tämä Herran pelko teema voimakkaasti tulee Markuksen kertomusten läpi. Ja tämä Herran pelko, jos se on oikeasti tiedon ja viisauden alku, niin jos tämä puuttuu meiltä, jos tämä puuttuu meidän yhteiskunnassa, niin eikö se tarkoita just sitä toisinpäin? Meillä ei ole sitä tietoa ja meillä ei ole sitä viisautta. Kaikki on niin kuin nurinpäin. Lähtökohta on ihan väärä. Pohja, jonka päälle rakennetaan, niin ei tule kestämään. Mä uskon, että siihen kriisiin, mitä meidän kulttuurissa löytyy, voimakkaasti liittyy tämä, että me ollaan jotenkin hävittänyt tämän Herran pelko. Sitä ei löydy. Jopa seurakunnissa sitä ei näy. Usein puhutaan siitä Jumalan rakkaudesta, Jumalan hyvyydestä, mutta kuinka usein joku saarnaa Jumalan pelosta? Mutta kuitenkin mä en halua, että te saatte tästä jonkunlaisen väärän kuvan, että meidän kuuluisi pelkää nyt Jumalaa, että hän rankaisee heti, kun mä lähden tuosta ovesta ulos, kun mä sanoin jotain väärin, kun mä olin täällä. Vaan A.W. Tozer antaa hyvän tiivistetyn ajatuksen tähän. Ja hän kirjoittaa näin. Jumalan suuruus herättää meissä pelkoa, mutta hänen hyvyytensä rohkaisee meitä olemaan pelkäämättä häntä. Uskon paradoksi onkin siinä, miten pelätä olematta peloissaan. Tämä on se todellisuus, jossa tulemme vaeltaa ja elää. Että semmoinen hyvä, terveellinen Jumalan pelko olisi jokaisessa meissä. Mutta samalla me ei olla peloissaan. Me ei olla silleen hätämässä, että mä pelkään häntä. Vaan että se olisi semmoista jumalallista pelkoa ja kunniaa, mitä kuuluu hänelle. Juuri mitä sitä näkyy tässä kertomuksessa, kun Jeesus tyynnitti tämän myrskyn. Opetuslapset tiesivät, että Jeesus oli varmasti rakastava ja mukava tyyppi ja hyvä tyyppi. Mutta kuitenkin tässä tilanteessa ne pelkäsivät. Eli tämä kysymys mä haluan jättää jokaiselle teille. On, että kuka sinä tunnustat ja uskot Jeesuksen olevan? Moni teistä olette varmaan ollut uskovaisia jo monta kymmentä vuotta. Teidän uskonvaellus on ollut paljon pitempi prosessi kuin mikä mun. Mutta tämä kysymys, että kuka Jeesus on sinulle, on yhtä relevantti nykypäivänä kuin se oli silloin ensimmäisenä päivänä, kun teitte uskon ratkaisun. Silloin kun tunnustitte, että Jeesus on Herra ja uskoitte sydämessäni,
niin nykypäivänäkin te joudutte kysymään ja kamppailemaan tämän kysymyksen kanssa, että kuka hän todellisesti on. Koska siihen kysymykseen liittyy kaikki, mitä sä teet sun elämässä. Kaikki, mitä sä sanot, kaikki sun teot ja miten sä näytät muille sitä reittiä ja tietä Jeesuksen, Kristukselle. Kaikki liittyy siihen, että kuka sinä tunnustat Jeesuksen olevan. Kuka sinä uskot Jeesuksen olevan. Rukoillaan tähän loppuun ja mä en tiedä, että onko musiikkiväellä vielä lauluja lisää, mutta mun osuus päättyy tähän. Kiitos Jeesus siitä ristintyöstä. Kiitos siitä täydellisestä kuvasta, mitä sä oot antanut meille. Mitä tarkoittaa olla täydellinen ihminen, täydellinen Jumalan palvelija, täydellinen Jumalan poika. Pyhä Henki, mä pyydän, että sä tekisit meissä töitä tänäkin päivänä, tämän virkistymispäivien aikana. Sinä näyttäisit meille, että meillä puuttuu jotain siitä Jumalan kuvasta. Meillä puuttuu tiettyjä näkökulmia, syvyyksiä, Jumalan pelkoa. Ja mä pyydän, että sinä tulisit ja tekisit sitä työtä meissä, että nämä lähtis kasvamaan. Ja mä pyydän, että sinä voisit antaa meille ne oikeat sanat, oikeanlainen armo ja rakkaus muita ihmisiä kohti, että me voisimme osoittaa heitä sinuun päin. Kun tämä maailma meidän ympärillä on kriisissä, ja kun tämä myrsky puhaltaa joka puolella, niin auta meidän olla turvassa ja pysymään lujina siinä, kun me tiedämme, että kuka on veneessä mukana. Meidän ei tarvitse pelkää näitä aikoja. Meidän ei tarvitse pelkää muita ihmisiä ja uskontoja. Auta meitä vaan pitämään se oikeanlainen jumalallinen pelko sinun kohti. Ja kaikki muut asiat tulisivat oikeaan paikkaan. Herra, auta meitä tänä päivänä ja huomennakin ja virkistä meitä Jeesuksen Kristuksen kautta ja nimessä. Amen. Kiitos Jeremi. Eikö se ollut hyvä sana? Mä uskon, että siinä on meille haastetta muistaa tuo omassa elämässä, kuka Jeesus on. Ja siinä saa kasvaa eteenpäin. Oliko Pertillä vielä joku laulu tähän loppuun? Joo, Pertti lupasi keksiä joku, no hyvä. Ja lauletaan, niin siunataan tuo ruoka, joka tulee sitten puolen päivän jälkeen tuossa, niin jos laulujen jälkeen. Jos joku kaipaa rukousta, niin tule tänne, rukoillaan yhdessä vielä ja sitten käydään syömään, kun ruoka tulee. Kiitos taivaan Isä, että sinä olet uskollinen ja hyvä ja kiitos siitä, että sinä todella siunaat tuon sanan, jonka Jeremi jakoi meille ja se voisi muuttua, Herra, meissä lihaksi ja se voisi ohjata ja kannustaa meitä eteenpäin muistamaan ja ymmärtämään sen, kuka sinä olet, Herra. Ja meillä olisi oikeanlainen kuva sinusta ja siitä, kuka ja mitä sinä haluat olla meissä ja meidän kauttamme.
osoittaa tälle maailmalle, Herra, että sinun valosi saisi loistaa meidän kauttamme ja meissä. Kiitos siitä, että siunaat tuon ruoan, jonka saamme nauttia vähän ajan päästä. Ja kiitos siitä, että siunaat yhdessä olomme sitä ennen ja sen jälkeen sen aikana. Amen. Lähde Jumalan pulppuapi, virta Herran täynnä on. Lähde Jumalan pulppuapi, virta Herran täynnä on. Kuivan erämaan saasi kukkimaan, minne saapuu matkallaan. Kuivan erämaan saasi kukkimaan, minne saapuu matkallaan. Luota Jumalan virta saapuu temppelistä Karitsan. Luota Jumalan virta saapuu temppelistä Karitsan. Kaksoisvirran tuo, pelastuksen tuo, sinut kantaa laineillaan. Kaksoisvirran tuo, pelastuksen tuo, sinut kantaa laineillaan. Armo taivahan laskeutuupi, rauhas niin kuin virta on. Armo taivahan laskeutuupi, rauhas niin kuin virta on. Tule riennän luo, armon vettä juo, janossa se sammumaan. Tule riennän luo, armon vettä juo, janossa se sammumaan. Katso Kristukseen ristin Herran, uskon alkuun täyttäjän. Katso Kristuksen ristin Herran, uskon alkuun täyttäjän. Ei sua myrskyt lyö, pelota ei yö, minnes rannan saavuttaa. Ei sua myrskyt lyö, peloita ei yö, taivas rannan saavuttaa.